Tervetuloa Tuulisen netti-TVn pariin. Nyt matkustetaan Rapakon taakse New Yorkiin. Siellä on autonäyttely. Kyllä, tämä on perinteinen pääsiäistapahtuma. Manhattanilla itse asiassa. Joo. Tämä messuhalli ei ole mikään tämmöinen maailman mittakaavassa kaikkein suurin näyttely, mutta aina siellä jotain mielenkiintoista on. Onko joku päätähti, jonka voi nimetä tässä vaiheessa? No, tämä on tämä GLE, eli Mercedeksen M-luokan katumaasturin uusin versio. Eli se GL:hän tarkoittaa nykyään, että Mersun maasturi. Kyllä. Ja sitten se kolmas kirja määrittää sen koko luokan. Juuri näin. Ja E tarkoittaa, että se on täältä niin kuin isommasta päästä, mutta ei kuitenkaan se suurin. Sitten on vielä GLS, eli just entinen GL. Juuri näin, juuri näin. Onko mitään muuta? No, jotain pientä aavistusta? Joo, Jaguarin XF, eli Bemarin viitossarjan kilpailija. Just niin. Todennäköisesti lanseerataan New Yorkissa. Porschelta tulee todennäköisesti Boxsterista tämmöinen matalampi Speedster avoversio. Joo, sehän on mielenkiintoinen vehje. Ja sitten tiedossa on, että Smart esittelee Fortune avomallin tänä vuonna. Ja aikaisemminkin niin Smart on kikkaillut New York teeman kanssa. Kyllä joo, muistan. Et en tiedä, nähtäväksi jää, tehtiinkö jo. Kaikille hipstereille hyvä auto sinne nykkiin. Joo. Mites autokevät jatkuu kuitenkin sitten vähän toisella puolella maailmaa? Joo, New Yorkin jälkeen seuraava iso näyttely on Shanghaissa, Kiinassa. Just niin. Siinä on pari viikon väli, että tiedetään, että siellä puolestaan Mercedes näyttää ensimmäiset viitteet tästä GLC:stä, joka on GLK. Tässä on vaikea pysyä mukana. Kyllä joo. Tiedän. Mutta GLC esitellään virallisesti kesäkuussa, mutta Shanghaihin puolestaan tulee siitä jonkunlainen konsepti. Okei, ja siellä varmaan kaikkea muutakin jännää, koska Kiinassa sitä ostovoimaa on. Varmasti. Toistaiseksi tiedot on vielä aika vähissä, mutta tarkentuu lähiviikkoina kyllä. Suuntaamme katset Kiinaan.